Se on nyt se lahjoituskone siihen laitettu nyt tällaiseksi sivupisteeksi. Se toimii siinä. Se olisi taas aika viia tonne keskusvarastoon vähän se kasetteja. On taas laarit täys. Koskahan nää oikeesti loppuu? Kai ne joskus loppuu. Hei, tällaista konetta mä en oo koskaan nähnyt. Hei. Tällaisen mä. Suoraan 80-luvulta. Onks tää prosessori ohjattu? Millä softaversiolla tää pyörii? Tämähän on hienon näköinen laite. Tällaista mulle ei olekaan. Pitäisikö alkaa keräilemään? Hei, täällä on joku tuollainen poljinkii ja... Miten siitä painat sen? Tässä on ihana äänikii ja... Vaihdetaan Pasi Radio Studiotavarat aitoihin oikeisiin singereihin. Tämä on historiallisesti arvokas. Tämä on pyhän häväistystä, jos tämä 100 vuotta vanha. Sitä korjataan. Kellä on paikka paikan päällä, on markka markan päällä. Markka markan päällä. Oi Jeesus, kaikkea romustuu tässä. Miksi on noin löysä? Lähtit sä nyt irti? Kato, nyt tääkään ei halua, että sun tätä korjataan. Tää on monipuolinen laite. Tässä on tällainenkin, mikä pyörii. Mitä tää nyt alkoi mennä näin, kun sieltä tuut se kuvaamaan? Mulla on mennyt ihan hienosti. Hyvihän tää pyyhkii. Siinä ne on muuten nyt sitten näitä ripattuja kahdessa. Kahdessa pinossahan niitä siinä jo on. Ja tuolla on muutama pussikin vielä. -9. -9. Ja Mercedes käy. Kyllä on kaunis, kattokaa maisema. Toi tähti on kaunis tuolla, se kruunaa tämän maiseman. Voi ku se on söpö tämä talvinen maisema. Kurnuttavat oravat ja reipas pakkanen. Sähköyhtiön edullinen muuntamo. Sieltä tulee halpaa sähköä. Kyllä tää on kaunis, tiiätsä, on, sen takia mä sanoisin, että nastarenkaa talle ja Lappiin. On siellä näin kaunista. Siellä on kauniimpaa. Utsjoen lohet hyppivät Tenojoessa ja... Mut se lupas ensi viikolla, että välttämättä ei olekaan valkoista joulua. Täällä lauhtuu. Vihreät oli oikeassa. Ilmastonmuutos. Mun mielestä sen ilmaston voisi laittaa vankilaan lusimaan, kun se on niin ilkeä. Se ei noudata yhteisiä pelisääntöjä. Poliisi, ottakaa ilmasto kiinni. Sieltä tämä juna. Ja se menee kovaa vauhtiin. Oi, juna säikäytti. Ei on näköjään kauheasti tullut lunta onko. Tähän on tullut tällainen Uudenkylän karavaanialue. Telkkaria katellaan ja... No, muovihimmeleitähän noi on nyt. Eikä ne varmaan pidä sitä vettäkään. Puolet tehdään. Ja sille. Siellä on muuten puoli kuu. Ottakaa vaikka. Itse.
Se on noin 15 minuuttia, kun se siinä käydä rotkottaa, niin sitten pääsee lähtemään. 15 minuuttia tyhjä käyntiä, niin hyvä tulee. Tule. Kylmällä moottorillahan ei ole hyvä lähteä heti ajamaan. Että sen pitää antaa heti lämmetä. Tulee pienemmät päästötkin. Ai ai. Suolatonta ajoa pääsee tänäänkin harjoittamaan. Suolatonta ajoa. Pasi Viherahon säätiedotus. Suomessa vallitsee hyvä ajokeli. Nyt kannattaa lähteä hoitamaan kaikki asiat. Kaverin, kaiman, sukulaisen, serkun, siskon asiat kannattaa hoitaa tänään, koska tänään on hyvä ajokeli. Siihen on näköjään unehtunut tollanen autoparkkiin. Kyllä se sieltä tulee, kun tarpeeksi lujaa vaan lähtee menemään. Miten tähän Mercedekseen saisi rakennettua? Tai ylipäätään joku semmoinen universaali versio pitäisi saada, että saisi niinku tällaisia tavaroita laitettua tänne. Tässäkin on tää ilmaa puhaltaa. Jos tohon laittaa jonkun levyn, sit se pitäisi olla tässä periaatteessa ylhäällä. Mut se ei saisi osua sitten näkökenttää. Jossain tolla tasolla saisi olla joku tasanne. Tästä näin. En tiedä. Kyllä tää... Pitääks tässä autoa ruveta vaihtamaan, että saa omat tavaransa mahtumaan tänne näin. Tohon periaatteessa saisi jonkun, mutta sitten se taas pitäisi olla silleen, että penkki mahtuu kulkemaan ja tälle. En tiedä, on tää vähän tällaista. Saapuu, hän saapuu. Niin mitä? 25 euroa. Suomen puolesta voisin maksaakin. Jos sais ton Marinin pihalle ja saatais niinku joku semmonen suomalaisten puolella oleva hallitus, niin sitten mä voisin ajatellakin kuule. Vaikka 50. On tää hyvä juopolle toi. Oh, tää on parasta A-ryhmää tää kuppi. Se olikin kynttilän jalka, hei. Oli, ei se ollutkaan juomakuppi. On tää kyllä oikeesti tota. Täällä on joulun iloa tarjolla. Täällä on. Hei, siinä on edelleen se sun tota se joululahja toi. Mikä se on? Joku vähän ja puolet. Vilkkuukohan siinä jotain valoja? Mitä nämä nappulat muuten tässä on? Ne kokoittaa tonttua. Tonttuloita. Mennään katsomaan tonttuloita. Täällä on jo alkanut joulualennukset näköjään. -60. Joo, täällä on tarjolla. Tarjolla kaiken näköistä. On täällä tonttuloita monen. Tää on ihan hei sun näköinen, näet sä. Ihan on, kyllä. Oikeesti ihan kivan näköisiä juttuihan nää. Nehän ollaan joka vuosi ostettu. Niin no. Pitää varmaan tänäkin vuonna jossain kohtaa katsoa joku tollanen. Ottoo. Niin, on ihana. Paljon on hinta. Ei se olisi mikään hirveän kallis, hei. Kympi. Mikä tää -53 on? No se on alennettu. Ai tosta tysistä? Vai onko se tosta 18,95 hinnasta? Niin. Tää olis sopivi. Hoita sen hattu. Nyt ei oo varaa. Pehmeä on kyllä. Mut tällainenkin on komea, näet sä? Tällainen lediporo. Kianon näköinen. Aika oudon olosin perukki. Toi noin näyttää hyvältä. Männistön perunat näyttää tosi hyvältä. Ei nääkään huonolta näytä. Noi oli vähän outo. Mitä nää punaiset perunat on? Häh? Ehkä mä oon pysynyt näissä tällaisissa perinteisissä systeemeissä. Otetaanko me sellainen? Kiva, että mullekin löytyi työpaikka tämmönen.
Täällä vaan näytetään, että mitä pitää ottaa. Ja tämmönen pussi. Tää on joululahjapussi. Me jaetaan joululahjaksi tällä. Täällä näytetään sormella tälleen. Eikö Eskola, se on kilo? Mikäs tässä nyt otetaan 70. Sitten? 70. Tää on euron halva. Niin, mutta pitää laittaa pussi. Kyllä siinä tuntipalkolle pääsee, että me laitan nää pussia. Ai pääsee. Olisiko Pepekissäkin semmonen halvempi raali, että ois PC547, sit ois vähän semmonen toisenlainen laari siinä vieressä. Kato, porkkanoitakin on siellä. Vaikka kuinka ja paljon. Tollasen koneen mä haluis tällasen näin. Mä voisin studiotiloja vähän siivoilla. Kato, se menee sieltä. Siellä ajelis, kato niitä käytäviä. Kato se sen numero. Onko se nyt se 84 numero? Missä se on nyt se? Meidän laitos on täällä. 84. Tää on kuulkaas tarkka paikka. Mistä meidän pitää painaa? Tuolta ja valkosipuli. Sieltä tuli valkosipulaa. 26 senttiä. Sitten ompenoit. Niitä tiedot saa suorittaa. Missä täällä on omenat? Omea. Pitäis kattoo omea. Täällä on omea. Ei nää... Miten nää on niin epämääräisen näköisiä, jos nää jotain vahattuja? Pitäis ottaa yks porkkanapussi. Ota porkkanapussi. Mistäs mä nyt löydän? Missä? On nää? Täällä. Omena red. Otetaan pussukka täältä. Paljos näitä otetaan? Paljon? Pussillinen omeaa. On oltava tarkkana kuin porkkana, että ei tule mitään sellaisia lohkoperunoita eikä omenoita, vaan että tulee niinku sellaisia. Tossakin on tollanen, näettekö, jälki ei tota voi. Ja tossa on lomma. Älä tiputa kameraa. Hups. Pussi täyteen. Mä eikö niitä vaan ottaa, kun ne säilyy? Onks tää hyvä? Niet. Ei, niet. Ahaa, sä oot joku Venäjän rolli. Selkeä. Puhuukin jo venäjää. Riittäisköhän tämä? Siinä olisi nyt pussi. Mikä tän numero on? 143. Missä täällä on mittari? Oho, onpas iso pussi. Oliko se 143? Joo. 143 ja onko se niinku ton näköinen numero tosta noin? Tää on kallis oltava. Tää on yli kakkosen. Tällaiseen ei muuten köyhällä ole varaa ihan oikeesti. Tää on ihan porvariperheitten ruokia tommoset. Mites banaani? Otitko banaani? Tämähän alkaa vaikuttaa silleen, että kohta lähdetään menee. Alkaa taas huimaamaan. Hei, itse asiassa verensokerit laskee nyt niin paljon, että et pitäis päästä kyllä nyt jonnekin. Tarjouksia. Naudan jauheliha 10%. Paljon on hinta? 6,99. Onpas halvokka kallista.
Kyllä on ruoan hinta. Hei, kinkkuloita on tullut. Otitko muuten sen korkin? Saatiin lahjoituksena Prisman lahjakortti tai S-ryhmän lahjakortti. Oliko sinulla? Joo, ihan väyden. Eikö Litlistä saanut halvemman vai Koosta? Onko se halvempaa? Joo, sitten ei me sit oteta sitä. Ei me tueta kalliimpia purkkeja. Katsotaan Sliiniko. Ei. Siinä on miinus 30 nyt sit tarjolla. Tässä olis 4,45. Paljon se tekee alennusta? 30 senttiä, 3,6,9,1,2. Miten helvetin 30 senttiä? 4 euroa 2. Eurosta 30 senttiä on miinus 30, ja kun sä kerrot sen 30 senttiä 4,5, niin sä saat... Miks sä tota vaan pistät? 3,6,9,1,20. 1,20 ja 1,30 jotain tulee alennusta, ja sitten kun se lasketaan siitä 4,45 pois, niin 30 senttiä 45 sentistä on 15 senttiä ja nelosesta ykkönen pois. 3,15 tulee hintaa sille puketille, missä on tällainen punatäpläinen hintala. Ota kaikki vaan, ei kai me tänne jätetä oikeasti muille. Eikö täällä ole tarkoitus ollut aina näin? Hei, otat kaikki nyt siitä. Vai paljon ne tekee? Ei nyt enempää. Ois otettu kaikki, ei olisi jätetty kellekään yhtään mitään. Viety koko Prisma tyhjäksi täältä. Pitää saada vielä kahvia ja makaronia. Sitä saa sitä K-kaupasta, sitä halpaa kahvia. 3,95 kappale. Mikä tarjous tää tällainen on? 2 pakettia talous, mutta sehän ei meitä koske. Ei se meitä koske, me ollaan ajetaan Mersulla. Ja paitsi kun me ollaan eri taloutta, niin kyllä voidaan ottaa ihan hyvällä omalla tunnolla. Se on vaan silleen. Täällä pitäisi olla väestörekisterikeskuksen tili, joten esittää tänne, että voi osoittaa tuon eri taloudesta. Ollaan vaan samaan aikaan liikenteessä. Makkaraa, ota poprillia. Riittääkö toi siihen? Ei riitä, kyllä ne 2 tarvii. Nälkäiset ihmiset, eihän ne nyt yhdellä paketilla. Mitenkä pärjää? Saanko mä ottaa bonukset? Et, kun mulla on parempi kertoma. Mulla on isompi prosentti kuin sulla. Taas mä jäin kakkoseksi, niin. Sulla on kaikki aina isommat prosentit. En mä ota sit, mut miten se sais mun tilille, voiko se jotenkin sinne kääntää sitten enemmän? Sä saat pitää ne yliosuusprosentit, paremmat prosentit. Mä otan vaan sen tikku. Satasesta mulla on varmaan 3,5%. Ne laskes paljon se on nyt niin sun prosenttilaskulesta, näytäis paljon se on. Mie voi maksaa kyllä sulle. Mä laitan kohta liitutaulun teidän olohuoneeseen, mä tuun opettajaksi teille. Ruvetaan opiskelemaan vähän prosenttilaskua. Aika hankalasti kyllä noin prosenttilaskut. Se voit siirtää vaan pilkkuun. 70-luvulla on oikeasti laskettu tolleen hankalasti. Nyt ota voita vai menetkö hakemaan Lidlistä? Ottaa näköjään täältä voit. Otetaan sit leivän päälle jotain. Ylähuuli on ollut mulla viimeiset vuosikymmenet siellä. Iloisesti hyppinyt. Mikäs tässä on tää? Hei, tässä olisi vapaan kanan munia kuulin, ne kotkottaakin vielä. Varmaan aika kalli. 5,59. Ei. Tulee muuten munalle hintaa. Ei, tässäkin on euro. Hei, tää on ihan meidän hallituksesta johtuvaa, tää touhu. Ne olisi pystynyt tekemään asioille paljon asioita, mutta kun eivät halua tehdä. Ei halua niitä. Hallituksen nakat vaan kotkottaa siellä ja yksi sanoo ihahaa ja toinen hirnuu. Silleen se oikeesti menee. Tää maa ajetaan kallelleen. Päivä. No toi on hyvä. Miten tää sirputtaa? Missä sä näet talitin? Kuule sä näet.
siinä onkin työmaa muuten jollain etsiä se täältä pois, eihän se tätä. Mikäs silloin täällä ollessa? Silloin tota... Ei sitä nyt näy, sirputus kuuluu. Ei löydy nyt talitintulaista. Talitintulainen on mennyt piiloon. Miten tää tuli? Me ihmettelin, että onks leipätiskit tulee näin kylmä, mutta siellähän olikin ovi auki. Ovi olikin. Mistä toi sirputus kuuluu? Onks se oikeesti lintu? Miks musta tuntuu, että... Kännykkä! Mä luulin, että täällä lentelee lintu vielä. Ei se sit ollutkaan lintu. Se oli kuulemma kännykkä. Kyllä tää on vähän kulkumailla kävis tää Prisma. Semmonen tapaus. Juustotiskilläkin ollaan. Juusto on hiukan laskenut. Mikähän siihen juuston hintaan vaikuttaa? Siis kuun asentohan kuuluisasti on vaikuttanut, mutta tota, en tiedä sitten. Pitäisikö poitsella ostaa sitä, mistä tykkää? Joo. Mitä ne muuten halu? Se haurapyy. Eikä kun se luumuhillopurkki. Mie ostaa. Ai niin, ja sit pohjista. Niin, kun tilanne on se, että kun toivottiin karkkipäivän antimiksi, niin haluatko karkkien sijasta luumuhilloa, niin luumuhilloa yksi purkkikulma pitää eihän olla. Eihän sit kysytty mitään, vaan tätä... Ehdotettiin. Ei, kun se itse sanoi, että hän haluaa karkkipäivänä luumuhilloa. Menikö se sille? Hei, saanko esittää kysymys sen? Sen kun sä esität. Joo, että jos kuvaat, niin varmistat hänet henkilökuntaa tai muita asiakkaita ei näy. Enhän mä voi nyt ihan 100-prosenttisesti sitä varmistaa. Mun tekisi mieli kääntää tää kamera ihan meidän kasvoille, koska sä haluat tulla keskustelemaan tästä asiasta. Pääsääntöisesti, niin tässähän on nyt sitten Prisman henkilöedustaja täällä paikalla. Pääsääntöisesti kuvaan näitä tällaisia kauratyynyjä ja hernekeittopurkkeja ja hintalappuja, jotta minä sitten pystyn vuoden päästä katselemaan itse omalta koneeltani ja mahdollisesti YouTubesta sitä, että tuota, mitenkä tämä hinta on pompsahtanut. Ja onhan ne nyt tässä vuoden taakse verrattuna pompsahtanut ja tuota... Joo, todellakin en voi aivan vakuuttaa, että etteikö joku vilahtaisi, koska jos esimerkiksi Etelä-Suomen Sanomat menee torille kuvaamaan juttua, niin hekään eivät voi millään tavoin varmistaa. Ja minä haluaisin esittää sinulle vastakysymyksen tässä, että jos tähän tulee Yleisradion porukka kuvaamaan ja ne ei ole millään tavoin etukäteen tuota sitä sopinut, niin menetkö sinä heiltä kysymään, että oletteko varmistaneet, ettei vilahda ketään? Voi olla, että mä en mene, mutta myymäläpäällikkö voi olla, että käy kysymään. Mutta minulta tullaan kysymään. No mä tulin ihan vaan sen takia, koska myymäläpäällikkö on tällä hetkellä tuolla ruokatauolla. Niin sä oot vastaava. Niin, mä tulin nyt kysymään sinulta. Että... Joo, mä kuvailen. Tää on ennenkin ollut niin kuin, jotenkin jostain kumman syystä tapetilla tää asia. Se on joo, kun yksityisen syydestä ollaan hyvin tarkkoja, niin sen takia tuli varmistaa. Mut tiesitkö, että Suomen perustuslaki julkisella paikalla, mitä Prismakin edustaa, niin takaa kansalaiselle sananvapauden ja sananvapauteen rinnallistetaan myöskin tämä... valokuvaaminen ja tietojen hankkiminen paikan päältä julkisessa paikassa. Ja tästähän muuten rikostoimittaja edesmennyt Jarkko Sipilä MTV-rikostoimittaja teki muuten kantelun eduskunnan oikeusasiamiehelle jo tuossa 15 vuotta sitten Helsingin rautatieasemalla, kun hän oli tekemässä juttua siitä, että tuota, kuinka huumeita kuskataan niissä säilytyslokeroissa, niin sinne tuli vartija, mikä heitti sen pihalle, ja eduskunnan oikeusasiamies totesi yksiselitteisesti, että tuota, tätä ei saa kieltää. Me voimme toki jatkaa tätä keskustelua vielä vaikka kuinka paljon. No ilman muuta, mutta sen voi halusin vaan varmistaa, että
kiinnittää vähän huomiota siihen. Että minä tiedän sen, että se kiinnittää huomiota, että minulla on kamera kädessä, mutta se ei ole minun ongelmani, eikä se ole lainvastaista toimintaa. Ja... Ei, mutta ei vaan niin kuin tahallisesti kuvaa. En mä tahallisesti kuvaa. Lähinnä tässä on ollut nämä pääosan esiintyjät. Juu, niin tässä näin, sen. Mitä on tässä niin kuin tänne laiteltu. Että se on päällikölle se. Otinkin yhteyttä. Laitas, mitä sä haluat? Laitas vähän aikaa kiinni se kamera. Ovien huoli vähän. No, laitetaan nyt sitten, kun hallitus niin käsittää. Tuliko sinne nyt limunaatia tässä välissä? Joo, kun mä lupasin. Niin mun oli taas niin kiihkulat keskustelut. Mennäänkö me käymään sitten tuolla jossain? Mitäs sitten? Sokeri ja vehnäjauhoja. Alkaako sitten olemaan satsi valmis? Mikähän tässä kamerassa oikeasti ärsyttää? Mm-hmm. Onko tämä jotenkin erikoista sitten kumminkin? Tämähän oli ihan vastaavaa. Tämä oli ihan, eihän sinne mitään. Onko tämä joku myyntipäällikkö? Myymäläpäällikkö on jossain. Mutta on se vaan jännä, tämä kamera on kyllä. Esimerkiksi kun katselee, niin täällähän näitä kameroita on vaikka kuinka ja paljon. Ja eikä mua ne millään tavalla häiritse, mutta siis niinku... Mitäs me nyt etsitään? Mikä? No, pitäisikö mennä pissille? Ota siitä ohrapuuroa, joku vehnäjauhoa. Yksi. Otat sen on viimeiset jauhot. Täällä on yksi rikki. Anna se jauhoa. Nämä muuten on sellaisia pusseja, että näitä pitää tosi varovasti käsitellä, ettei ne mene miksikään. Tässähän on täysin lava. Laitetaan si... Ei tarvi, kun... Ota. Mitä ota? Tuleeko tänään sämpylää? Ei. Joku muu päivä voi tulla. Ai ai. Nää on muuten sellaisia oikein varovasti pitää laittaa. Ettei mene miksikään. Sit ota tommosen tuota toi. Mikä? Toi. Tämä? Ei. Tämä? Ei. Keskeltä. Tämä? Ei. Toi. Tämä? Niin. Mähän näytin sitä. Näytin. Tää on tätä spesiaal makarylliä. Se on hyvää. Niinhän se on. Kyllä, kyllä. Katotaas nyt sitten mitä vielä. Kahvit on. Mitäs muuta me tarvitaan? Se luumuhilla. Ketsuppia väälle. Käydään hakemaan väälle ketsuppia. Ai ai. Mitä ketsuppia mä otan? Häh? Heintsiä. Feliksi. Siis tämäkö? Iso purkki. Kato, mikä niistä on kilohinnan haudan. Ei ole. Se on paljon pienempi kuin toi. Kato kilohintoja. En mä osaa. Miestä voi kouluttaa. 1-2-5 säilöntö. Jotain positiivista säilöntöaineet on. Paljon se maksaa? 4-15. Aika kallista. Mutta toisaalta toihan nyt kestää jonkun aikaa sitten taas. Viikonpäivä. Niin. Rypsiöljyä. Paljon maksaisi mennä rypsiöljyllä Lappiin? Yksi on noussut lähtenä euroa. Rypsiöljy. Ja nyt dieselihinta tippuu. Pidetäänköhän näitä tahallaan muuten tän hintaisena, että ihmiset ei käytä mitään aggregaatteja tai sun muita, niin rypsiöljy. Niin ja sitten muuten toi polttoöljykin. Kyllähän polttoöljyn korvikkeeksi käy rypsiöljy, kun se esilämmitetään. Jos se on 20 asteista, mitä se menee pataan, niin hyvinhän se pelaa. Mitäs sitten seuraavaksi? Ei uskalla enempää ostaa mitään, kuka rahat on. Mulla on onneksi vähäiset. Rahat on loppu. Mitä? 28-30. Ei oo enää varaa ostaa edes alekokkia, sen verran on mennyt kalliiksi tää homma. Mitä nyt löytyy? Nyt tää sai jonkun ihme hepuli. Tää muisti karkkiosasta. Karkkiosasta. Mikä sä nyt sait jonkun hepuli? Hei, niin se, mikä se valokuva muuten oli, minkä sä laitoit, muuten tulee? Pariskuntaa ei jää tässä, koska se tulee joulusuklaa-osasta. Onks täällä mukaan joulusuklaa-osasta jossain erikseen? Täh?
Matkamme jatkuvat, peukaloisen retket. Näitä pitää varovasti laittaa teille rikki. Toi nyt irtos tosta, toivottavasti toi nyt sit otetaan toi viivakoodi tästä. Kun mun mielestä se on vähän halvempi siinä. Jos sä laitat sen pieneen pussiin, ei... Anna mulle se pussi, niin mä voin tulla. Mä yritin varovasti ne ottaa sieltä ja... Joo, nää reikä. Niin, kun ne on jotenkin liian ohkasta matskuun mun mielestä nykyään noin pussit. Joo. Eiks mä sanonut 1.30 tuolla? Se on 1.34. 4 sentin laskuvirhe tällä mun tekniikalla. Ai 10%. Silleen opetettiin 70-luvun laskemaan. En pääse pilkuistani eroon. Laskutikkuu mä en koskaan oppinut käyttämään. Kiitoksia lahjoituksesta tosiaan nyt taas pärjää sille, että on tota apetta tossa. Että tollaseen tarkoitukseen se nyt meni sitten se lahjakortti. Kiitoksia paljon. Voiko kauniisti, ne on oikein aseteltu sinne. Hyvä poika, ihan niinku Tetristä olisi pelattu, ihanaa.